Tervetuloa Sport Kärpätottelun lehdistötilaisuuteen. Peli päättyi tuossa jatkoajalla Kärppien voittoon 4-5. Paikalla on päävalmentaja Kärpistä Kai Suikkanen ja Sportista Tomek Valtonen. Ensin valmentajilta yleiset kommentit matsista. Suikkanen voi aloittaa. Joo, tietenkin ensimmäisenä, että arvokas voitto kovasta Sportista. Kyllä me tiedettiin, että Sportti tulee lujaa ja tulee antaa lujasti painetta, mutta kyllähän me oltiin eka erää ihan kuseessa. Niin kyllä Sportti niin hyvin se alun tuli, tuntui, että me ei päästä millään tuohon peliin kiinni. En tiedä, pikkusen jotenkin vähän niin kuin arkailtiin sitä hommaa tai joku siinä oli, että ei oikein päästy siihen ytimeen. Ja sitten otettiin vielä ensimmäiseen kymppiin niin 3 jäähyäkin. No sitä tuli eka maali ja taisi tulla toinen maalikin. Sitten päästiin toisessa erässä peliin mukaan sillä 5-3:lla. Tehtiin siitä 1 pussi, niin vaikka se Sportti sitten aina pääsi vastaan, mutta kyllä me saatiin siitä semmoinen latinki päälle, että lähdettiin ihan oikeasti tappeleen voitosta. Aika vaiherikas peli. Meidän peleissä ei ole ainakaan näin paljon jäähyä ja ylivoimia ollut, niin herran vuosi. Että siinä mielessä jännä matsi. Niin, en oikein osaa muuta sanoa. Tiukkaa vääntämistä ja hieno ratkaisu saatiin tuohon jatkoajalle 3-3 vastaan. Niin siinä tietenkin on henkilökohtaiset taiot tulee esille. Ja meidän onni oli se, että se läpiajo sitten tuli pyörällä, joka yleensä niistä osaa kiekon maaliin laittaa ja osaa tänäänkin. Niin 2 pojoa. Kiitoksia. Kiitos. Sitten Tomek Valtonen. Joo, lähdetään nyt siitä liikkeen. Mä oon yrittänyt pysyä positiivisena ja edelleenkin mulla on ihan positiivinen siellä, mutta mä oon vituttaa suomeksi sanottuna, että täällä on minkäännäköistä linjaa ja 3-5 tulee meille. Siinä ei oikein tapahtunut mitään, mutta sitten nämä 2 herraa päätti ja teki sen. Ja puhumattakaan sitten 1 pitkä kiekko. Mitä ei vihelletty, se oli ihan selvä pitkä kiekko, kun meidän pelaajat lopetti pelaamisen ja siitä jälkitilanteesta meille tulee jäähy. Tässä on itse kukin ollut aika pitkään hiljaa tästä toiminnasta. Just äsken katsottiin meiltä hylätty maali, tai Kalpa hyväksytty maali Kuopiossa meitä vastaan, jalkaliike. Ihan samanlainen oli äsken, meiltä hylätään nämä maalit. Semmoinen vähän niin kuin pelaajien puolesta harmittaa. Peli oli hyvä meiltä, pelattiin loistavasti, saatiin tehtyä maaleja, me ollaan oltu vaikeuksissa maalinteonkaan, tänään oli liikettä, taistelua, pelattiin hyvin viisikkona, mutta sitten nämä syö aika paljon tämmöiset samaan vaihtoon, 2 äijää jäähylle ja sitten joku unohtaa viheltää pitkän kiekon. Joku vastuu pitäisi olla myös sitten näillä tuomareillakin. Niin kuin Kaitsu sanoi, jäähyä ei tullut näin paljon, mun mielestä oli siisti peli, ei ollut mitään ihmeempää ja tämä on ylivoimaa alivoimaa koko ajan. Niin kuin, me ollaan kohta play-off vaiheessa ja ikinä ei tiedä mikä linja. En mä sen enempää analysoida. Mä voisin taas luetella tässä ykkös- ja kakkosolle maalintekopaikat ja torjunnat ja kaikkea. Se on ihan bullshittia. Kiitos. Kiitoksia. Sitten on lehdistön vuoro. Kysymyksiä. Joo, Timo Kankaanpää Ilta-Sanomat Suikkaselta olisin pyörälästä kysynyt, niin analysoi vähän hänen peliään tänään ja koko kaudella. Iso pelaaja teille. On, hän on erittäin iso pelaaja meillä ja koko Suomelle, kun katsotaan maajoukkueita, miten hän siellä on pärjännyt. Pyörällähän on ollut normaalisti aina tämmöinen, tai tekee, niin kuin nytkin tekee joukkueen eteen töitä, mutta hän ei ole pisteillä päässyt noin paljon juhlimaan aikaisemmin. Että kyllä tämä kausi on ollut noiden pisteiden valossa niin kuin kirsikka siihen kakuun päälle. Pyörällähän pelaa koko ajan erittäin puolustusvoittoisesti järkevästi sitä omaa pelaamista, että hänet uskaltaa panna. Nytkin hän pelaa keskushyökkäjä, vaikka hän on laituri, mutta kun meillä ei keskushyökkäjiä ole, niin voi panna mille paikalle tahansa. Ja takuu varmaa suorittamista koko ajan, ja nimenomaan hänelle on se tärkein se asia, ettei omat soi, vaan niin omat ei soi ja joukkue pärjää. Aivan älyttömän tärkeä pelaaja meille, ja varmaan taas MM-kisoissa tulee olemaan sielläkin kova luu Suomelle. Joo, Hanikos Kärkko jatkoja. Suikkasen Brock Trotter 3 peliä, tehot 3+3. Onko mitään kommenttia vahvistuksen suorituksesta samoin Svarmilta?
onhan se hieno asia. Näinhän me tuossa unelmoitiin talvella, kun katsottiin, kun muihin joukkueisiin tuli vahvistuksia, ne läpsi pusseja heti ensimmäisessä pelissä, ja ihmeteltiin, kun meidän vahvistukset, mitä meille tuli, niin ne ei saanut mitään aikaiseksi, mutta onneksi nyt maailma on muuttunut, ja tietenkin se auttaa paljon, kun me ollaan itse laittu pärjäämään, niin se auttaa, mutta kyllähän Trotter on tuonut vikkelyyttä tuohon ykköskenttiin liikettä, luistelua, hän on niillä alueilla vahva. Svarni on tämmöinen, ei tule mikään popiori olemaan, että mitään pisteitä tulisi tehtailemaan, mutta varma peruspuolustaja, joka puolustaa erittäin hyvin 4 MM-kisat Slovakian joukkueeseen levotta KHL:ssä, niin mun mielestä se on jo aika se peruste, että missä mielessähän meillekin erittäin iso vahvistus on. Mutta ollaan kyllä molempien tekemisissä nämä ekaa pelit niin erittäin tyytyväisiä. Selvä. Lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.